No niin, morjesta vaan taas. Tänään jatkuu taas hitain Food Draft. Mä vähän yllättäenkin voitin viimeksi sen ekan pelin. Jos ette käynyt tsekkaamassa sitä vielä, niin käy ihmeessä mitä linkin tonne kuvaukseen. Mutta nyt tsekataan vielä Steam nopeasti ennen kuin mennään peleihin. Ja tänään mennään sitten niin pitkälle kuin päästään. Toivottavasti ihan päätyyn asti, mutta vähän epäilen. Joka tapauksessa tässä on se tiimi. Täällä on Sanchezia, Falcao, sitten minä, Fabregas, David Silva, Toni Kroos, sitten on Gai. Se on oikeastaan aika nopea tähän tiimi, samoin Sanchez. Sitten on Bartra, Laporte, Carvajal ja Lux maalissa, penkillä vielä Ramseyitä, Hulkia ja näin edespäin. Ei mikään kauhean kummonen tiimi, mutta hei, mitä voi odottaa, kun tekee hitaimman draftin. Mutta sillä mennään, mitä on annettu. Lähetään nyt ekaan, mutta ei toivottavasti viimeiseen matsiin. Joo, koitan nyt päättää. Hei, kyllä puhut erottaa ihan oikeesti. No niin, vihdoin päästään matsiin. Toi varmaan jankkaasti yli 2 minuuttia. Ja ei päästä. Ihme vastustaja, siis kyllä. Kyllä nyt toi puvut tunnistaa. Eikö sä halunnut vaan pelata prassien vieraspukaa vastaan, en tiedä. Katsotaan, jos kohta löydettäisiin vastustaja. Joo, nyt päästään matsiin, katsotaan millainen tiimi tulee vastaan. Eli tässäpä se vastustajan tiimi sitten on. Ja tottakai melkein full laliga. Siellä on Casillas maalissa, mutta muuten täysin laliga. Jackson Martinez, Suarez, Neymar, Kämine. Sitten on Nolito, San Jose, Kroos, Filipe Luis, Godin, Pique ja Carvajal. Aika tommonen jees-tiimi. Mutta ei mitään sen kummallisempaa. Ihan perus draft, vähän tylsä. No niin, Fabregas. Sä teit viime jaksossa muistaakseni maalin ainakin. Hei, toi nyt! Eiks toi nyt pitäis olla vapaari, come on. Tuomari, anna nyt edes vähän sääliä, meillä on niin hidas tiimi. Nyt saatiin se vapaarikin sitten. Toni Kroos voisi vetää tällä kertaa. Otetaan tällä ei varmuuden vuoksi, mä en osaa vapareita, niin tää on paljon helpompi. Kroos siitä, ja nice. Toni tietää, mistä mä tykkään. Numero 23, aivan loistava veto. Casillas jähmettyy täysin. Oli hieno maali. Hei, mitä nyt Neymars? Sinne menee 1-1. Ei näillä puolustajilla mitään kiinni oteta. Neymar pistää varma viimeistely, eipä siinä mitään sen kummallisempaa. No niin, tästä näin. Nyt näyttää hyvät meidän laittakiituri Mina, tyyli 70 peisillä. Ei sillä peisillä ole mitään väliä. 2-1 tilanne. Mina pistelee. Mina tekee maali. No nyt oli kyllä niin huono. Nyt oli niin huono juttu, ettei mitään rajaa. Ihan sama. Ja heti tarjoaa Suores kylmää kyytiä. Siinä meni se yksi minuutti. Ja Suores tasoittaa. Oi voi. Ei näin. Huonoa puolustusta. No niin, tästä näin. Fabregas tein longshot. Toni on jo tehnyt. Nyt on sun vuoro, Fabregas. Kyllä. Calm down. 3-2 tilanne. Loistava maali meidän kapteenilta, Cesc Fabregasilta. Tästä näin, Sanchez. Sä oot pysäyttämätön. Kattokaa nyt tästä vähän skillishow. No en mä mitään skillejä pahemmin osaa, mutta ihan hyvin näyttää toimivan. Okei, mä vaan pyörin tossa ympyrää tyyliin. No, hyvin tässä näyttää toimivan. Sanchez, tästä näin viimeistele vielä. Kyllä, ei paha maali, ei ollenkaan paha. Ja tästä vielä kulma. Vieläkö tulee yksi? Kyllä, sieltä puskee. Kuka toi onkaan? Vissiin, oisko Laporte? Come on, 5-2. Jäbä, et sä voi hävitä hitaimmalle draftille. Ja vielä näin pahasti. Okei, fair enough. Ei pidä liian ylimeksi alkaa. 5-3 pistää Suores. Ja vielä sitä tullaan. Jos Falcao tekee oikeasti maali, mä en tiedä mitä sanoo. Mä en tiedä. Ja siihen päättyy se kaukovetojen täytteinen peli 6-3 voittoon. Tää tiimi toimii. Lähetään suoraan toiseen matsiin. Ja tässä tulee päivän toinen vastustaja. Lähes fulla liika taas. Siellä on toi Lopez maalissa, mutta muuten fulla liikaa. On Neymar ja Rolle, Griezmann ja kaikki tätä peruskamaa. Ei mitään sen kummallisempaa. Tästä näin Falcao. Näytä mistä sut on tehty. Radamel Falcao. 1-0. Sit kävi just näin. Alkalia ylimieliseksi tapahtuu just näin. James tasoittaa ja hiljentää ainakin mut, jos ei mitään muuta. Mutta eipä hiljennä kauan. Nyt tulee Sanchez. Etukulma auki. Ai. Ois pitänyt pistää sisään tosta. Okei, nyt taas Davidin tähti. Loistavaa. Tästä vielä veto. Silva, please. Oikeesti sen. Tää on joku longshot kooste tää ite video. Loistava veto Silvalta. Sinne uppoo 2-1 tilanne. Nytkin. Miten siellä on noin vapaana? Ei, ja sinne menee. 2-2 tilanne. Ei. Nyt siellä on Neymar. Carvajal, ota kiinni. Come on, nyt juokse. Juokse kovempaa kuin koskaan juossu. Ja totta kai. Sweaty. Okei, kyllähän mäkin sweaty, että hei, joten miksi mä edes valitaan? Harmittaa vaan tämän tiimin puolesta, kun kaikki kaunis loppuu aikanaan. On tässä vielä 10 minuutin aikaa tehdä, mutta enpä tiedä sitten. Täytyy vaan longshottia viljellä mennä, ne tuntuu menemme tänään oikeinkin hyvin maaliin. Ja vielä tullaan, nyt Silva juoksee. Sä et oo kauhean nopee. Mina, nyt paina tästä maali, Mina! Ja sinne menee, kyllä, totta kai, meidän Mina tee maali.
87 minsaa kellossa, ja sieltä tulee tasoitus, kyllä. Ja siihen päättyy varsinainen peliaika, mennään jatkoajalle 3-3 tilanteessa, tässä on varsinaisen pelaajan statsit, tuolla on 20 vetoa, mulla 15, tuolla 12 maalia kohti, mulla 10, pientä hallintaa tolle, tosi paljon molemmat on vetänyt, mutta siis tiukka peli, mennään nyt siihen jatkoajan pariin. Ja sieltä tulee connection has been lost with your opponent. Siis tilanne oli 3-3, ei sieltä oikein ehditty pelaamaan. Ja toi luovuttaa. Siis niinku mitä ihmettä? 3-3 tilanne ja äijä häipyy. En tiedä, perkästy siis näin hidasta tiimiä vai mitä. Hetkonen. 2 voittoa. Siis mikä tää nyt on? Toi luovuttaa ja tää ei anna mulle voittoa. Se antaa kyllä pelata mulle matsi, et en mä oon niinku hävinny. Siis mitä tässä nyt? Onks tää joku EA moka? En tiedä, mä en oikeesti tiedä. Mä sanon aiemmin, että tänään mennään päätyyn asti, jos vaan päästään, mutta ei mennäkään, vaan tähän mä tän nyt lopetan tänään. Ihan sen takia, että tässä on vielä 2 matsia edessä, jotka mä pelaan myöhemmin, ja toi mun kameran akku on ihan lopussa, joten mä en nyt pysty kuvaamaan enempää. Huono selitys ehkä, mutta se on totta, uskokaa tai jälkää. Joka tapauksessa tää video oli myös tosi hauska, tästä tuli tosi paljon hyviä maaleja, joten jos tikkasit, niin tykkää ihmeessä, pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Käy seuraavassa oma Instagramissa ja Twitterissä, löytyy samoin kuin tämän kanavan, ja löytyy myös linkit tuolta alhaalta. Ei siinä, mutta siis video on, se on moro. Niinku mitä helvettiä ihan oikeesti nyt?